Maija Saarinen, Naisten Finlandian 50 kilometrin perinteisen paras suomalainen. Miltä hiihto tänään tuntui? No ihan hyvältä, että siinä pyrin peesailemaan sitä naisten kärkeä koko matkan. Mutta tosiaan tasatyöntöosuuksia joutui vähän antaa sitten periksi, mitä tää loppu pitäisi tuli, niin sieltä soista kolmas. Minkälaisin odotuksin kilpailuun lähdit? Ihan vaan hiihtämään semmoista omaa rentoa hiihtoa, että ilman odotuksia. Miten kisat tästä jatkuu vielä tällä kaudella? Onko ennen Kuopion SM-kisoja jotain ohjelmassa? No tuskin aika kovin paljon mitään. Ehkä se on ihan lastenhoitoa. Minkälaisella harjoittelulla tämä sijoitus tuli? No kesällä. Tullut tehtyä paljon juoksulenkkejä tämän rattaiden kanssa ja nyt sitten hiihdellyt tässä omaksi iloksi, että kun kuntoa ylläpitää, niin näitä lenkkejä. Että ihan semmoisella ohjella. Hyvä, kiitos. Kiitos.